Good, not good. Oh, good girl, good girl. You need to get me. Hello, Mr. Chief. Yeah, yeah, good. Good girl. Hyvä. Good girl, hyvä. Hyvä. Hieno tyttö. Meidän pitää pomppia. Täytyy pomppia, ei pysty muuten kulkemaan. Mutta näkee paremmin. Yleensä. Niin. Voitko menee, että se tietää sen laumat yli näin. Joo. Se näkee, että saa kannalla, että kuvaa sitten koko laumat. Se on 170 astetta, kun palaa sinne taas. Tää kommilla, että se kuvaa sitten laumat. Katso yleensä. Yksi on meillä olla pässi, mutta ei, se on sitten vaan kyllä näistä eteenpäin. Niistä oli kans yksi. Oli. Svensson, oli meidän meilläkin se on päkkiä tai silloin. Hieno tyttö. Mä meinasin mennä, että hermoni sinä pomppii. Siitä ei tullut oikein, kun mä yritin ottaa kaikki, niin ei sit harjoittelemista tullut oikein mitään, kun se yksi vaan, niin se jää. Se jää vähän heti pitkän pohjan. Liikaa. Jos se kaikki pääsee. Hieno tyttö. Se on aika hyvä toi turkki, et se varmaan pääsee teuraksi. Miksi toi näin? Talja, kun tulee. Ulkoon silmät. Me toisetkin ottaa silmät tuohon pöydän vähän aikaa. Ota silmät sinne. Mun fiilarit tulee niin huuhun. Se olisikin hyvä, kun mekin menisit. Joo. Mä jätin sieltä, kun mä oon kiinni. Niin. Oliko puhetta järjestelmästä? Ei. Ei mitään. Hyvä. Yeah, all good. Yeah. Hän pistää tuon uuden kuriin. Oh. That's a stubborn one, isn't it, Ted? That bird. Good. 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 Situation that the sheep are calm and all that. Yeah. Then you have chance to stop her. Oh, cool. We'll finish that. Good girl.